N-Y-T nyt. Vittu lopeta! Lopeta! No. No nyt sun tää tulee avaan se ovi sen jälkeen meikällä. Shit. Guard, up there. Shit. Up there. Tää on huuta. Shit! A guard! Up there! Hakkasin sen jo. Perkele, ota siitä saatana. Mä hakkasin sen jo. Ei! Ei vittu mä oon tyhmä. Sä oot ihan vitun tyhmä. Hei, sulle ei tullu kukaan. Vittu mä oon louneri sitten. Se valuu. Eikö siis tietenkin siis... Juu, Valahdus tulee kun se tulee myöhässä saatana ääni. Koska valon nopeus, koska valon nopeus. Valon nopeus. Tiedä mies, valon nopeus. Linkanku. Mä pääsen pois, tää vittu aina mun mennä, mene! Ai! Se oli se Noniin. Saatana kun... Puutu käsi. Nyt juostaa. Kun on elokuvakohtaus vittu. Tää Go sleep. Rakentanut sun TikTok-pagen brick by brick, mut nyt sun on aika mennä nukkuu. Hei, me älä mulle tolleen sano. Ankara Pepsi. Ankara Pepsi. Mikä? Tää hypätä. Joo, oi vittu. Joo, vittu se. Se jäi. Ei ne tuu ees! Eikö tuli se? Voi vittu! Ei ne tuu ees! Vittu mä käyn nyt takasin ja katoin, niin sä oot niin klipattu. Niin me ollaan täällä edellä. Sä oot niin klipattu. Älä nyt klipille ota. Tähän se nyt se on... Jei! Me ottaa toi kala. Noniin. Ei vittu, jos ottaa poliisit. Ei kun se pitää knockouttaa se. Knockaa se! Jos ottaa poliisit. Honey, he's got me! Let her go! Get your hands up! Noniin. Damn criminal! Damn criminal! No, täällä käymään. I mean... Come on baby girl. Jos täällä käymään. I mean... Koska meidän harrastaa... Kiihkeää... Ei! Soppa sisään polvella. Noniin. Isin polvi. Ne meni vittu. Huh? Gas canister, wow. No niin, vittu, ota sen sieltä pyörittää sitä, kun jotain karambittia pippelis päällä, vittu, ihan oikeesti. Mitä? Mitä? Mitä sanoit? Tänne pomppii ne autot siellä. Auta mikä, mua vielä kohtaa. Noniin. Ei oltu enää näkyvissä, niin luovutti. Äijä tuli samalla kun vittu laskeutaan veneen. Mitä vittua? Ei vittu! Noniin, toinen vittu! No mitä vittua? Sieltä. Oho. Not too bad. Toinen. Naps. Ja... Yeah, kolmas. it's proven. Hey, look, your sign is broken. Just näin. Oh, we're ready. Let's go. Okay. Let's get it. Tää This since I was a kid. Yeah, right. I bet you were just a sweet little boy. No vittu. Missä paskalle? Enough! Meitä lauta! Vaan lauta kun vittu vääntää. Come on, come on!
A few moments later. Minuutin päästä. Joo, sä oot runkannut enemmän. No sepä tietenkin vittu. Jumalauta, jos meni kauan, tää helvettiä. Ai vittu mun käsi. No se on tuo sisällä toi. Rämpyttää vittu! Onnistuu mä rämpyttämisessä. Vittu. Jätkö mun naamasta kiinni? Mitä vittu jätkö mun naamasta kiinni? Mitä vittu muksut ei muka toiminut vittu? Mitä vittu? Kato. In, out. Anna mulle käden, mulle kertakaan kamaa vittu. Anna mulle kerrankin ase vittu. Anna mulle ase. Noniin. Mä käännän toisinpäin tää takaa ja... Ammu. Nice shot. Well, thank you. Impressive, Vincent. Well, I've been practicing. Onks sulla aim? Anna tulla vittu! Anna tulla vittu! Anna tulla vittu! Näytäs! Anna tulla vittu! No joo. 36 senttiä tupakka-askista. Paljon? 36 senttiä. Tänne kaikki, tänne kaikki. Tänne kaikki vittu. Anna tänne kaikki. Noni nirppanokka, tänne ne vittu askit. Voi perkele. Sairaalaan se. Juu, se on joku sen tuttu, jolla se soittisi. Hey, did you get us a plane? Vincent! No niin, ja sitten rämpäämistä. Ei ookaan. On varma, onhan se. Tätä ei ole enää mukavia. Hey, yeah? Mitä vittu? Valot pimeäksi. See? Problem solved. Lung cancer. Noniin. Too much smoking. Yeah? No, lung cancer, too much smoke. Say a lot of things. Mitäs muuta mä pystyn tekee? Eee! Go. Mennään aina vittuun. On Se on paljon. No ne. Ai toi, mitä vittu se juoksee nopeeta? Mitä vittu on se kinko? Se juoksee nopeeta. Hey! Missäs mä oon? Äijä vetää siellä alhaalla. Nyt on sun vuoro ju. Mitä vittua nyt on? Mitä? Vittu se sätkäs. Räsynukeeksi saatan hei. To hell with it. I'll jump out of the window. Tää vittua. Selviää juste. Juu, ei ne nyt varmaan tolleen osata vittua. Mitä vittua? Mitä vittua? Niin ei mukaan osunut vittu yksikään. Osuu aika montakin. Häh? Osuu aika montakin. No. Mitä vittua? Sinne meni. Ammu se. Anna mun, saaks toi sniperin vielä? Could come in handy. Oh shit, get down! Piece of shit! You're a dead man! Tää vittu. Sí, jefe, apúrate, vamos, tantito, vamos, vamos.
Vitu rollendaisat vaan vittu. Ei ookaan, no ne. Olis ampunut sen pullo. Tää vittu. You think you're just coming to my fucking house? Tää vittu. You think it's that easy to take me out? Motherfuckers! Kaulaan suoraan ja vittu. Sitä antuu siitä vaan. Jumalauta, otat kyllä niinku... Tää on mun päähän. Ota päähän. Ammu vittu. No se otti luotiin. Lähti linttaa ite vittu. Avauta. Ai mä pystyn... Aha! Jumalauta. Ja kohtaus. Painatko ne ei ne tuu ees enää. Tuossa, tule! Tule! Hyppää! Nonne. Sitten kamikatset tohon. Oi vittu. Jaa, minä halus vaan tuon. No noin. Here you go. Good job, Vincent. Ootko sä ollut vittu koko ajan rotta? Eikä oo nämä rotta. I'm a rat. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! Secure the area! Move in! No! Nobody move! I'll fucking kill Let's go, Leo. Get it worse for yourself. Kauheeta lämmöskilpailu. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit! Aika säättää loppu. No ne. No tulee flashback vittu. No niin, mä näen kuoleman ennen kuin... Onks mun pakko ampua? Oh. Ei vit... Jee, vit... Joo. Noniin. About Leo. What about him? I'm sorry. I know you are. Kun tää peli loppuu, niin kone sammuu.